Tässä on jätkä. Meni tähän näin, meni tähän näin. Mennäänkö ineen? Mennään. Meni sisälle tähän näin. Tuotte sitä ineen, se on sisällä. Jätkä heitti vittu oikeesti Bouncing mettöön saatana mun jalkoihin. Otti uvin kautta. Nöp. Vittu kun Flare olis kova saada. Ei edes. Joku on ehkä muussa. On jo. Joo. Ihan vaan niin. Tuohon, ja tääs on myös. Tuohon broukki melkein. Vasemmalla on se yksi. Täysin tähän yhä. Täpit. Joo. Joo, tappes. Pidäks kaukaa? Täppä. Joo. Katolla. Punaisen katolla. Joo. Pitääkö reippailla? Okei vaan. Joo, mennään vaan. Se oli äsken katolla, mä teillä. Otin mopo. Okei. En oo varma, kuulin kyllä jotakin vielä täällä. Jos taas tiipata kyllä. Vähän Aiemasta epäilet se UAV. dippas. Jep. Toi on tornis. Vittu kun oli strike. Pitääkö, hei ottakaa pressuja, laittakaa siihen. Onks sulla rahaa? Mä heitin rahat siihen ja käyn hakees. savustetaan se homo sieltä ulos. Sanokaa kun haluatte. Laita. Mä laitan. Jeps alas. Osu eka nyt bro. Downis. Downi. Vitu Vittu hyvä. homo. Saa mennä vittu roskiin. Ja tuossa näkyy mun mielestä vielä joku. Ehkä, en oo varma. Meihin ländää tähän näin. Jep. Läntäs tähän. Tulee tästä. Attoo katolta. Sisällä yksi. Katollakin. Downi katolle. Tärkeä. Hyvä. Yksi on vielä. Mulla yksi, musta loi pistooli sillä Juksi täällä! Juokse. Joo. Niin juokse. Ensiksi takana. Se on pelkkä pistooli, osu sitä hyvin. Roukki. Downi. Anna vaan. Jep. Niinä kohtaa saa. Pitää Mistä löytää tässä? siinä. Edes. Onko kaikilla? Yes. Kyllä. Ei, auto tulee. Mä en pallolla. Pitäis ottaa... Joo, tässä on porukka. Mene tähän niiden katolle. Osun sitä vähän, joka tuli siihen. Joo, Tässä on vitu monta! Tää on yksi! Pakko pinaa heti. Jes, hyvä. Kattokaa vähän vaan. Kyllä kerran. Roukki yläkertaa. Toinen vielä. Yksi raunis! Molemmat puoli! Loistava. Jes, hyvä. Onpa hyvät. Vittu on hyvä. Tässä on joku ehkä. Jep, on. Vanni, portaas. Useampi. Ei oo useampi. Ei oo smokea. Kato mua. Hyppään perään. Vittu. Joo, ne on full team, ei voi mitään. Ano. Vähän third party sieltä. Vittu kun ei oo nää oikein rahaakaan.
coordinates. Copy. Counter UAV is blocking enemy recon. Eikö me päästä tästä tähän katolle? Counter UAV destroyed. Jep. Joo, yhteen rahat. Joo. Contract failed. You're out of time. Hostile UAV in the area. Tulee viitosten UAV:tä, terve. Enemy UAV overhead. Se on tossa siitä päällä toi arkko, mutta... Vitun hyvä. Enemy Joo. UAV active. Tämäkin on arkko. Tiellä päin kuuluu arkku. Gas inbound. Safe zone relocated. Enemy buy station incoming. Enemy UAV overhead. Tuu please loadi johonkin hyvään paikkaan. Saakohan tosta kaupalta enää ostettua? Friendly loadout drop on the way. Tässä saa sytyllä. Meillä ei vaan vitsi rahaa. Vitun Tuu pienessä siihen. Ota se bounty vaan, niin saat tietää, että... Löysi uudenkin kaupan. Hei, meillä on rahat! Pitäis käydä ostaa nopea. Joo, se kuoli heti. Well done. 11 sekuntia. Heitä mulle vähän rahaa, niin mä saan ostettua niin aseen. Tossa on kaikki. Kiitos. Miks vitun hyvää toimintaa? Advise you move to the Loadi on safe zone täys, now. no. Tietenkin, mutta... Se olisi yrittää pelata just vaikka Ammutaan vaara. Miten tähän tää on päiväksi? tosi paljon. Meidän kannattaa ehkä yrittää pitää tää talo tai jotain vaan. Just voisitko se tää käydä meille, koska tässä... Tuolla on tyyppi. Joo, just. Tuossa nuo. About. Otan merkin pois. Mutta mä näin sen, että se meni johonkin tähän. Voi kiivetä katollekin, mutta mä en näe sitä. Mä jään tähän reunaan, tää on aika härröspotti. Me Venäjässä. heitettiin Kaksi! Ne on tässä pihalla. Joo. Yksi puskee. Yksi on katolla. Puskee sekin. Buy station is ready. Tää on yksi. Toinen tässä. 3. Vielä vaan pistooli. Jos voi auttaa. Se on tärkeä. Tää on kuoli Vitun kaikki kuoli. tärkeä. Vitun tärkeä. Jos mä menen siihen. Ostakaa Siinä on kauppa. Heitä rahat! Gas is inbound. Mark new Yes. Vitun tärkeä. Jesus, mä sain niin vitun hyvin lämää siinä onneksi. Jep. Kans. Katsotaan toimintaa. On vitun tärkeä. Tässä on vielä vitusti kaikkea. Vittu nää mun kamat on täällä ihan vitun pahasti juumis. Mä en saanut edes mun aseita kunnolla, kun on niin pahasti jumistella. Advise you head to the safe zone. Joo, now. joo. You have a lot of ground to cover. Ei avaa varjoa. Vittu on hirveä. Mulla on vielä yksi flare, eli te voit niinku... Jos tulee kusinen paikka, niin kuolkaa, niin me laitetaan heti. Joo. Niin saa... Eli täynnä varovasti, pitäis yrittää päästä johonkin tohon vitu... Talolle. Ei meillä vaihtoehtoa. Ei. Pitää vaan eko ottaa. Toi voidaan jäädä tähän. Ota load. Pitää vaan eko ottaa. Tää vittu, se saa vitusti loottia, mut... Vitun tärkeää. Sit flare vielä. Get to the safe zone.
Tässä viereisessä talossa ihan varmasti ihmisiä. Niin. Ei oo sellaista maailmaa, missä ei olisi niinku ihmisiä tossa. Siinä on katolla. Ihan vaan niin. Kaunasin siihen yhden. Näitä pois. Laita on klusteri. Heittäkää naatteja ja... Osuin nyt naatilla. Toisenkin naatin. No, Fian, painasi! Tärkeä. Meidän pitää puskea siihen. Joo, niin pitää. Porukalla vaan. Hyppys katolle yks. Downi. Mä menen katolle. Tässä pihalla! Joku nosti, joku revo. Jep. Ja sit ikkunalla. Broke. Tule perässä, downi! Fini. Se oli Irideskentti pelaa. Mä finasin. Hyppää nyt varmasti. Mä pellitän tässä myrskys Vuodesta vähän. Katolla. Hyppäs alas. Hyppäs tähän yks. Toinenkin takana! Kaikki downis! Ei olekaan! Kaikki downis! Kuule! Tapoin kaikki. Tässä on flare. Ei meillä oo kaikki pyskys. Joo, mutta jos sattuu. You're far from the safe zone. Junan raitalla. Siinä! Junas! Downis Junas! Downi. Fini juna, 1. Hyvä. Ne tulee tuolta alueelta näin kaikki. Ne tulee. Yksi downis tuolla. Downi. Toinenkin fini. Tippuu. Pase. Tuossa vani. Ammoboksi. Saa lisää naatteja. Kiven takana vani. Downasin yhden naatilla. Saattaa olla vasemmalla sitten. Saattaa olla vasemmalle ländää. Vasemmalle ländää. Ne tulee vasemmalta, ihan varma. Tässä on! Mari! Yksänä. Tää pitää. Jatka Come on! 202 SR, let's fucking go!